Jaksat olla aktiivinen täällä Suomessakin, vaikka takana on rankka NHL-kausi. Olet nyt Vuokatissa vetämässä junnujen kiekkokouluja ja loppuviikosta osallistut hyväntekeväisyys golf-tapahtumaan. Etkö ikinä ole niin puhki, että tarvitsisit oikein täydellistä lepoa? No kyllä. Kyllä mä tietysti on välillä aika puhki, mutta silloin mä yleensä onnessaan sellaisessa paikassa, missä mua ei tavoiteta. Mutta on tosiaan, ollaan täällä Katinkullassa ja Vuokatin urheiluopistolla pitämässä kiekkokouluun. Ja tää on viikon mittainen homma, että tää ei ole niin paha, mutta kyllä nää kun asennoituu oikein ja hyvän asian tarkoituksen mukaisena ollaan täälläkin. Et meillä on hyvän tekeväisyysyhdistys, joka kerää rahaa sitten hyviin tarkoituksiin ja sen tiimot me ollaan täällä kaikki. Pohjois-amerikkalaiset toimittajat valitsivat sinut äskettäin NHL:n jääkiekkoliigan tähtipelaaja viisikkoon. Kuinka tärkeitä tuollaiset noteraukset ovat ammattikiekkoille? Onko niistä esimerkiksi hyötyä jossain työneuvotteluissa? Totta kai on. Kyllä ne on erittäin arvostettuja, varsinkin siellä. Mä en tiedä Suomessa, miten paljon tällaisia valintoja arvostetaan, mutta kyllähän toi niin yksittäiselle pelaajalle on yksi suurimmista kunnioista. Ja, se on aika hieno niin palkinto hyvästä menneestä kaudesta. Miten paljon ylipäätään seuraat näin Suomessa ollessasi kauden ulkopuolella NHL:n tapahtumia? Nythän lauantaina oli tämä uusien pelaajien varaamistilaisuus ja Suomessakin oli innostunutta kohua asian ympärillä. Kyllä mua kiinnostaa kaikki, mitä siellä kuuluu mun ammattiin. Ja kyllä aamulla, kun mä heräsin täällä, niin katsoin heti, mitä siellä oli käynyt. Ja kyllä ne kiinnostaa ja musta on aina hieno, kun suomalaiset on esillä. Ja meitä ei kuitenkaan niin hirveästi siellä ole. Että jokainen suomalainen, joka pystyy tekemään jotain hyvää siellä, niin se tekee ison niin kuin asian meille kaikille muille. No mikä on sinun mielipiteesi? Mikä on se asia, mikä teki tästä HIFKin 18-vuotiaasta hyökkääjästä Olli Jokisesta sen niin tulikuuman nimen, niin kuin hän oli siellä, herätti NHL-varaajissa kovat odotukset ja hän tuli sitten todella napatuksi Los Angeles Kingseihin. No mä en Olli henkilökohtaisesti tunne, enkä ole nähnyt sen ikävän pelaavankaan, mutta on kuullut, että kaveri on hyvä pelaaja ja iso kokoinen ja kaikki ominaisuudet on kunnossa. Että paketti on valmis, niin voi sanoa. Se ei ollut kellekään kyllä mikään yllätys, että se oli niin korkea varaus. Että kyllä tuo NHL:ssäkin puhuttiin ihan avoimesti ja oli lehdissä, että se tulee varattu tosi korkealla. Ja jotenkin ne aina tietää kyllä, muistan kun mä katsoin Hockey Newsia siellä ja oliko siellä 10 niin kuin kuuminta nimeä, niin muistaakseni melkein kyllä kaikki oli ihan oikein. Että kyllä ne jostain kuitenkin kaivaa ne oikeat nimet sinne. Ja nyt joka joukkueella on niin paljon scoutteja tuolla maailmalla kyttäämässä koko ajan niin kuin lupauksia ja hyviä pelaajia. Ja se on ainoa ehto saada kaikki parhaat tuonne NHL. Tuntuu siltä täällä Suomessa, että nuoret mieskiekkoilijat viedään SM-liigan valmentajien käsistä hyvinkin varhain ja maajoukkuekin jää nuolemaan näppejään, kun rahakentät houkuttelevat vasta syttyneet tähdet. Eikö tämä touhu ole aika ikävä asia suomalaiskiekkoilun kannalta? No, se on vähän kaksipiippunen asia. Totta kai se on niin maajoukkueen kannalta ja ehkä Suomen fanien kannalta. Se on ikävää, että nuoret lähtee sinne, mutta sitten taas mun mielestä se on aina hienoa, kun suomalainen pääsee maailmalle ja maailman kovimpaan jääkiekkoliigaan. Ja toinen homma tietysti se, että pelaajille kuitenkin se raha on niin kova siellä ja se haaste niin näyttää, että sä pystyt pärjäämään siellä. Niin se on niin kuin, ne on ne kaksi asiaa, mitkä ajaa kyllä SM-liigaan ja maajoukkueen edelleen. No eikö pelaajat koskaan koe itseään kasvatetuksi broilereiksi, joita tuolla markkinoilla ostetaan ja myydään, miten sattuu? No kyllä kokee. Et Suomessa kuitenkin tuommoinen turva, että sä pystyt pelaamaan samassa joukkueessa, se on melkein 100%, että sua ei myydä minnekään. Ja sä tiedät, että sä voit ostaa talon tai jonkun siitä paikkakunnassa, missä sä pelaat. Et mitään yllätyksiä ei tule, mutta tuo maailmalla saat ihan kauppatavaraa. Itse koin saman homman pari vuotta sitten, kun mut myytiin ja tunteella ei siellä paljon ole sijaa, vaikka eikä puheesta. Että mun omistajat sanoi, että 10 päivää ennen kuin mut myytiin, että kun siellä oli kuitenkin jonkinlaisia huhuja liikenteessä, että täällä älä murehdi noista huhuista, että ei mulla sua mihinkään myymässä. Ja 10 päivää sen jälkeen mut oli myyty ja sen tietysti vielä se shokki tulla myydyksi, niin se oli niinku, silloin niin kova, että sitä jotenkin tuntui, että on tullut hylätyksi tai että sä et ole epäonnistunut työssäsi. Sitten tietysti kun Sirpa oli 9 kuukauden raskaana, niin se oli tosi vaikeaa aikaa. Mutta mitään ei ole tullut vielä vastaan, mitä ei olisi pystynyt voittamaan.
näin jälkeenpäin niin on tullut mieleen, että olisi voinut soittaa sikäläiselle toimitusjohtajalle, joka mut myi, että olet tehnyt aikamoisen palveluksen, että tuo viime kausi ja muutenkin se aika, mitä me ollaan, mä oon pelannut Anaheimissa ja perhe on ollut siellä, niin ei parempaa vaihtoehtoa ole voinut tulla. Ei ole tarvinnut pitkään enää näyttää, eikä olla vahingoniloinen, kun on muutenkin tullut tyytyväiseksi. Ei, kyllä se oli niin kuin parasta, mitä mun ura on käynyt. Tunnetko itsesi jo alan nestoriksi, kun tuommoiset 10 vuotta nuoremmat kaverit tulevat lujaa perässä? No kyllä, mä joka vuosi tunnen itseni kokeneemmaksi ja enemmän veteraaniksi. Mutta hyvällä tavalla, että nuorempanasta tuli olemaan aika sellainen jojo oikeastaan, että ne koko ajan oli menossa johonkin ja ei oikein tajunnut, miten pitää asioita hoitaa ja sitä niinku, ei ollut niin kypsä, mutta tällä hetkellä niinku, on tullut niin paljon kokemuksia vastaan, että tietää just niinku, paljon pystyy tekemään kaikenlaista ylimääräistä ja kuluttaa energiaa ja paljon viisaampi tullut näiden vuosien varrella.